Se olisi taas se aikavuodesta sitten, kun kalastuskausi on kääntymässä loppuun kohde taimenen osalta. Ihan viimeisiä viedään muutama päivä tässä vielä kautta jäljellä ja se olisi todennäköisesti nyt viimeinen reissu sitten edessä. Pikainen päiväpisto kotikoskella. Ja tää on aina intohimoiselle perhokalastajalle haikea hetki, kun kausi loppuu ja se on pitkä talvi taas edessä. Voi miettiä ihan rauhaisuusia reissuja ensi kesällä. Mutta hyvä kausi kaikin puolin, et ihan hyvillä mielillä lähdetään kumminkin pienelle tauolle. Ei mitään, näillä puheilla mennään kohti Kalikoskea. Varo.